Pomppii kuitenkin ohi maalinen. Mika Kohonen ensimmäisenä kulmassa. Pitää pallo Riitessuo maali edestä ja Riitessuo pistää rystysuupaisuna pallo verkkoon. 3.40 pelattu ja Happe johtaa ottelua maaleihin 1-0. Syöttäjänä kukas muu kuin Mika Kohonen ja maalintekijänä Lasse Riitessuo. Ykköskenttä Happeelta kentälle ja Riitessuo, joka on tehnyt Happen ensimmäisenä. Riitessuo vetää kaukaa, vetää tarkasti. Maskia on Niko Yläsen edessä. Riitessuo painaa pallon tuonne alanurkkaan ja tilanne 4-1. Ja näin tulee sitten uudemman kerran Happe. Pietilä päätyy Kohonen ja Riitessuo nautiskelee. Kolmannen maalinsa, tyylikäs maali. Sieltä Mikko Kohonen tarjoaa Riitessuolle hyvää maalin eteen ja mikä siitä on laittaessa. Kolmannen Lehto pistää eteenpäin Mikko ja toisella puolella Riitessuo. 4. maali tähän otteluun. Nyt osuu Lasse, hieno asia. Kiva kun minä yrittää heittää meille palloa, ei kuitenkaan saa ihan tulemaan tänne asti Mikko Alanko tuota palloa. Ja Riitessuo jaksaa laukoa, mikäpä ettei jaksa. Ja Riitessuo pääsee sitten kokeilemaan ja pistää pallon verkkoon. Ottelu 5. maali Riitessuolle ja se on 10-4 maalia. 5+1 tässä kohtaa Lasselle ja kyllä maittaa. Kyllä maittaa maalintekijälle tämmönen homma, että on hienoa, että pystyy olemaan mukana joukkueen upeassa voitossa, joka nyt nousemaan. Kohonen ja Riitessuo painaa jälleen maalin eteen. Mika ja nyt taitaa tulla sitten jälleen maali. Kyllä, 6+1 on siinä. Ja Riitessuolle kyllä maistuu. Ja nyt siinä muuten eletään niitä hetkiä, että pistääkö Riitessuo sitten maaliennätyksen uusiin lukuihin. Onko se nyt sitten 6 maalia tuo ennätys, minkä jakaa Sami Nyman, ja onko Mikko Helanen vai kuka, eikö Turunenko se on? Se oikein meidän Lasse luuraa. Lasse on 4 keskellä veto paikalla ja siihen tulee paikka ja pallo maaliin! Lasse Riitessuo! Liigaennätys tulee siinä yhdessä ottelussa 7 maalia. Kyllä maistuu Lasselle. Riitessuo kädet pystyssä ja sieltä sitä tullaan ja siinä oli komea maali vielä kaiken lisäksi. Pallon käy hakemassa Mikko Kohonen. Juuri, näin on peli jälleen käynnissä. Riitessuo lähtee vetämään ja 8 maali tulee siinä. Hyvän näköinen veto jälleen Riitessuolta. Riitessuo ei vedä tuolta sokkona eikä pelkästään selkäydinvaistolla, vaan kattoo ja laukoo. 8 maali tulee siinä ja ottelu 15 maali. Joo, täällä näin peli käyntiin. Riitessuolla pallo, Riitessuo ja pistää! Vielä rystyllä! Vailla ilmaan, ei muuta, nyt possaa juhlia, ei muuta kuin revi vaan poika pelipaitasi. 19.55 on otteluun 3 erää pelattu, kun Lasse Riitessuo painaa 9. maalin tähän otteluun. Tulipa uskomaton ottelu, kerta kaikkiaan.